henkisellä puolella. No, varmaan sitä kokemuksen tuomaa tietoa monista asioista ja ollut niissä tilanteissa aikaisemmin, että ehkä se antaa niin henkisellä puolella semmoista näkemystä ja kokemusta. Ja ehkä osaan muuta sanaa. No tässä on ollut loukkaantumisia nyt. Tulin Kalpaan silloin, niin oli polvi leikattu silloin ja oli vähän kuntoutuskesää. Ja mutta että positiivisia vuosia tässä on Kalpassa ollut kaiken kaikkiaan, että 2 vuotta täällä saanut olla. Niin ensimmäinen vuosi oli minun mielestäni semmoinen joukko, millä olisi voinut voittaa koko mestaruuden. Koko sarja, mutta sitä ei pysty silloin tekemään. Mutta että kaiken kaikkiaan tosi positiivinen vuosi oli niin itseltä kuin joukkueeltakin. Ja nyt oli sitten paljon vaikeampi vuosi tämä edellinen. Että joukkueessa oli tosi paljon vaihtuvuutta ja ehkä vähän liikaakin muuttu joukkue. Ja itselläkin oli aika vaikea vuosi pelillisesti. Että ei oikein peli löytynyt missään vaiheessa sille tasolle vakiintunut, mitä olisi halunnut ja toivonut. No kyllä meillä on minun aikana ollut 2 vuotta niin hyvä henki, että viime vuotta vähän tosissaan, niin kuin sanoin, niin häiritsi se, että joukkue muuttui ehkä vähän liikaakin, että sille hallitsemattomasti, että liian paljon siellä kesällä ja sitten vielä kauden aikana tosi paljon muutoksia, että se oli semmoinen häiritsevä tekijä, mutta kyllä täällä on ollut hyvä semmoinen tekemisen meininki ja hyvä semmoinen yhteenkuuluvaisuuden henki kopista. Toisille me ollaan oltu halukkaita tekemään kovasti töitä ja uhrautumaan toisen puolesta. No hyvin paljonkin, että ensinnäkin 2 lasta, että molemmat on syntynyt ulkomailla. Että hyvin paljon antoisia vuosia. Että olen sanonut tälle myöhemmin, että olisi pitänyt lähteä vielä 2 vuotta aikaisemmin. Että kyllä mä viihdyin tosi hyvin niin Ruotsissa kuin Sveitsissäkin. Että pelillisesti antoi uutta näkökulmaa ja opin uusia asioita paljon. Pelityylit on niin erilaiset, että Suomessa oli 2000-luvun alussa. Ruotsissa oli peli täysin erilaista ja Sveitsissäkin oli vielä sitten siitä erilaista. Ja kaikki ulkomaalaispelaajina, kun olet ulkomailla, niin paineet on kovat ja olet suurennuslasin alla koko ajan. Ja se antaa tiettyä semmoista painetta sinne enemmän vielä. Ja sitten tietysti kentän ulkopuolelta jäi tosi paljon kavereita ja hyviä kokemuksia, että kaikin puolin oli antoisia vuosia. No kyllä sitä välillä tulee laulettua, että tykkään illanviettäessä laulaa ja ei oikein ole mitään bravuria, että Suomi poppia menee laista laittaa.